Oikein hyvää iltaa kaikille. Tässä on ollut nyt vähän ongelmia kuvata aina, muista kuvata ja myös laittaa näitä. Ja ei ole tullut istahtaa niin aina koneen ääreen, niin pahoittelut siitä. Näyttelijällä on nyt vähän hirveästi ollut tässä kaikkea muuta ja muuta sekoilua muutenkin, niin vähän nyt tälleen, mut joo. Tässä olen upeassa divani, mikä vittu tää onkaan sängyssäni, koska nyt on semmonen homma, että on nyt vihdoinkin haettu patja tuohon uuteen sänkyyn varastosta. Eli ei edes oo mikään uusi patja. En mä nyt vittu jaksa näyttää kun menee liian yksityiseksi. Ei, mutta toi on tommonen upea. On futon patja. On niin vitu hippi, et pitää nukkua sellaisella, mutta joo. Eikö ehkä se on hyväksi mun selällä. Mun selä on ollut selkäkipujakin tässä aina välillä. En tiedä miksi. Tai silleen. Varmaan siksi, kun mä oon nukkunut nyt niinku tää nykyinen, missä mä oon nukkunut, niin tää on niinku joo, mennyt vähän litteeksi kaikkea, vaikka mulla on tässä semmonen petarki, mutta sit tääkin on semmonen paskafuton, mutta semmonen sohvafuton, ja nyt mä osaan tästä tehtyä nyt sohvan, mutta tänään mä en sitä nyt tee. Mä oon tässä nyt tuntenut oloni hieman kipeäksi tänään, mutta ehkä se johtuukin vaan menkoista. Tai sit vaan on tullut joku ihan minivilustuminen tai jotain, kun oli siellä sienessä. Mutta joo. En mä tiedä, nyt mulla taas lagas heti ajatusta. On tällaista. Juon täällä teetä. Voi vittu oikeesti tää valo, mitä meikä näyttää. Nyt ihan sama. On iso. Ison eessä ollaan. Ison mukin eessä. Tää ison eessä on tämmönen yksi läppäjuttu, mutta tällaista upeeta teetä tää on. Wow. Höyryääkö? Ei höyrystä. Wow. Upeita efektejä ihan niinku made by me. Toi on tällaista hampputeetä. Kun mä oon niin tällainen humemyönteinen. Näin en oo, mutta tuo oli joskus jossain ihme hibulikaupassa alennuksessa, mistä tuli käytyä joskus, en tiedä, ajat sitten, ja se oli keskustassa joku kauppa, niin kun se oli joku relax tee, niin sitten mä oon yrittänyt aina ottaa sitä vähän iltaisin, kun siis on siinäkään jotain muutakin rauhoittavaa. Tiedän nyt sit uskoko noihin, mut joo. Noniin, mut siis tämmöstä nyt tässä vittu on vaan puuhaillut, tai siis on puuhaillut vitusti täällä kotona, mutta on myös niinku ollut välillä silleen, että apua mä kuolen, mutta en nyt ollut oikeesti ole tolleen, mutta niinku silleen, että taas kun mä tuun kipeäksi vittu ja ollut paskana, mutta sitten tää olo on vaihellut tosi paljon. Ja joo, sellaista en minä tiedä mitä muuta nyt tässä sitten selittäis. No tein niistä sienistä, no siis sieniähän on ihan vitusti, tossa vielä osaakin kuivuu ja joo. Niin niinku niitä ihan pöydällinen. Niin paistoin lohta ja sitten laitoin siihen paistoin sitten vähän sipulia ja kantarelle ja eikö ne muutaman pikkusuppikseen. Niinku, et en tehnyt mitään sienikastiketta sen lohen kanssa, kun ehkä se olisi ollut vähän outoa, tai en tiedä, mutta ehkä kuitenkin vähän. Niin sitten söin silleen ja sitten keitin perunoita ja kaitin sellaista jotain chili-kaurafraisea, mikä oli ollut jossain alennuksessa kaupassa. Ja sitten mä olin vaan silleen, no vois testaa, kun monesti mä kyllä tykkään ostaa niinku, jos on joku vittu, tiedäkö sellainen hylly, niin sit monesti tulee silleen testattua kaikkia tuotteita, mitä yleensä ei ees silleen normihyllystä, kun
kun valikoimaa on niinku niin vitusti, niin sitten on aina vaan silleen niinku, joskus ehkä jos on nähnyt jonkun uutuuden, niin sellaisen ostaa, mutta niinku kun valikoimaa on niin helvetisti, ja mä en jaksa niinku, mulla menee kaupassa muutenkin ihan tarpeeksi aikaa, kun mä vaan hyörin ja pyörin siellä ja mietin kaikkea, että mitä mun pitikään ostaa ja mitä mä haluan ja muuta. Niin jos mun pitää alkaa siellä välillä niinku valikoimaan ihan helvetisti, että minkä mä nyt silleen otan, tai jotain, että onko täällä jotain uusia tuotteita ja bla bla bla, niin ei. Mut sitten kun on semmonen joku vittu -30, -50 tai näin harvemmin, mutta kuitenkin semmonen hylly. Sitten siellä voi olla silleen, okei, mikähän vitun tuote tää on? No, vois testata. Ja sit kun se sai vielä tai niinku silleen vähän halvemmallakin, niin se on mun mielestä silleen, tietenkin se on vähän harmi, että sitten jos se on niinku, no siis kuivatuotteessa, jos se on niinku, on semmonen, nehän poistuvia. Niin sitten jos onkin hyvä tuote, niin sä et enää saa sitä ainakaan sieltä kaupasta todennäköisesti enää myöhemmin. Mut sitten tietenkin nehän voi olla ne kylmähyllyssä olevat vasta sellaisia, että ne tietenkin päiväys siis on tietenkin tulossa. Niin sitten, jos joku tuote osoittautuu oikein hyväksi, niin niitä voi ostaa sitten myöhemminkin ja sitten tietää, että se on jees ja tälleen. Mut joo. Ja sitten itsellä on kuitenkin sekin, että ei halua sitä lihaa niin paljon ostella, niin sitten voi jotain semmoisiakin tuotteita monesti, jos ne olisi muuten menossa yli roskiin. Kun eihän ne menee. Jos niitä kukaan ei osta, niitä hävikkituotteitakaan, ne menee roskiin. Joo, ei sillä, että niinku ainahan tietenkin tilataan myös lisää, mutta totta kai on silleen niinku niitä tilataan varmasti vähemmän sellaisiakin tuotteita, joita sitten myös laputetaan tai niinku tälleen. Mutta niin. Kuitenkin. Sitten sen saa halvemmallakin. Joo. No, siinä oli tämmönen pohdinta. Tosi tylsää taas vittu kuunnella tämmöistä puhuvaa päätä varmaan, mutta ei se haittaa. Joo. Näihin kuvina hetkisiin tunnelmiin täältä tähän moikkaa. Onko mä oikeasti halua enää käyttää noita vitun juttuja, mitä tää yksi tietty tubettaja, eli ihana Nipa sanoo. Mutta tää nyt on vaan joku vitun juttu, en mä vittu tiedä. Joo, pahoittelut siitä. Meikä sanoo vaan sitten, että hei hei.